huomenta taas. Tiistai huomenta kaikille ja no niin, kypätonni alkaa. Nyt siellä sitten niin kuin kaikki älynystyrät hyrisemään ja arvuttelemaan tai tietämään näitä sanoja. Ja Janne on siellä ihan silmät ymmyrkäisenä, mutta Janne aloittaa. Joo, no kiitos. Moi moi. Jannehan voitti viimeksi. No kiitos. Tää on kiva. Otanko, vedänkö tästä eti? Ei mä vielä. Tää on vaan, onko tää esittelykierros? Tää on esittely. No joo, moi meidän vaan. Janne, Suomipopin peruskilpailija. No mä oon siis Suomipopin persukilpailija. No niin. Tässä oman ohjelman ohessa Janne kahvitauolla kilpailee ja Eerikäinen joutui nyt tonne tekniikan puolelle. Hän ajaa lähetystä, hän on niin sanotusti kapteeni. Okei. Niin perämies voi täällä leikkiä sitten salin puolella. Just joo, ja me soudetaan ja huovataan tässä sitten. Soutaa, huopa, se on Bad Fallout vai mikä? Sopii tulla sitten. Levykää vielä on valmis, joo. Mulla on ihan hirvi tuolla. Oikannut vaan sille. Niin se oli sitten on homma, mä pidän sitä onnistyttöä. Sopiva. Vilata vähän tänne. Tappi tai pätkältä noin kysymykset. Kävi Nikolle. No, laitelija nimi Esko. Selvä. Niin vihjan tässä. Bändi. Bändi. Pimeää yö. Bädi. No. Meillä on yleistä. on. Mun vuoro. Joo, joo. No siis tota. Reittu. Aivan. Tonni. Mitä Niko vastasi? No, pari tonnea. Joo. Oli sanonut, että Niko. On perjantai pullo. Ei muuta kuin huomisen. Niina. Sitten tää sipuli. Soundi. Mut nyt sä voisit heittää ne tänne. Yhä kukkia. Sitten. Paljon sä silloin aikoina laihdutit? Sä oot, miten, se meinaa ihan huikeen kuntokoulun veti. Paljon 15 kiloa. 15 kiloa, no. Se on jo kova saavutus. Oh. 30 pakettia voita. Lähti susta pois. Niin. Ajattelin, mikä hirveä voivuori. Mut jutusta päätellen täytyy olla jo härskiintynyt. Niin, se oli vanha. Hyvä, että pääsee eroon. Niin. Mm. Mä oon miettinyt hyvät vaikeat sanat. Mä luotan Mariaan. Okei, selvä. Ja sitten siellä meidän superkilpailija toimittaja Marja Kekkonen. Joo, mua ei huolettu napakymppiä, niin mä oon vielä täällä. Ei mitään, sä saat olla, koska sulla on niin vaikeita sanoja, että se laittaa ihmiset kyllä miettimään. Mutta siis mä tein nyt uuden sanan. Mulla on ihan uusi sana ja ihan uudet vihjeet. Kelle ja sä puhut? No siis kaikille. Ajattelin, ei sulla ole niinku mitään vanhoja niitä. Ei kun nyt on niinku, siis, ihan niinku uudella tavalla tehty tää vihje. Ai niin, ettei ei niinku ole mitään tähän asti vanhoja testattu halkoja enää. Niin mä ajattelin silleen, että kun Jarppi jätti tänne nämä sen käyttämät sanat, niin pitäisikö mun vetää nämä samat uudestaan? Meillä samat, mutta tee erilaiset vihjeet. Joo. Mm. Niin, no, mutta siis mä nyt kokeilin ihan uutta lähestymistapaa sitten. No, mulla on ollut vähän huono menestys tässä. Ei kun sulla on ollut huikeita sanoja. Kyllä, niin. Kyllä siinä on ihmiset joutunut miettimään ja se on ihan oikein. No niin, Janne, kysy ensin. Okei, okay. Aloitetaan. Alkaa, no niin. Alkaa. Ja sana tulee tässä, ja vihje kuuluu näin. Silloin kun tämä on tuore, niin se on punaisen ja valkoisen juoman lähde. Mm-hmm. Sanois vielä uudestaan. Mä käyn vähän hitaalla tähän aikaan aamusta. Sanot kuudestaan. Sanon, joo. Kaavi haluaisi. Käykö hän hitaalla? Joo. Näin aikaisin aamulla. No sanois muuta. No mä sanon sit sillä lailla, että hänkin ymmärtää. Silloin kun tämä on tuore, se on punaisen ja valkoisen juoman lähde. No niin. Tuli tämä nyt sit sillä tavalla artikuloitua aika selkeästi. Punainen ja valkoinen juoma on kyllä mulle tuttua juomaa. Ne on niitä lemppareita, se tarkoittaa viiniä todennäköisesti niillä juomilla siinä sitten. Mutta siis lähde, ne tehdään viinirypäleistä rypäleet. Mutta silloin kun tämä on tuore, siis se, katos kun rusinathan on niinku kuivuneita viinirypäleitä. Mä voisin kokeilla, siis mulla ei ole mitään havaintoa, mutta mä voisin kokeilla ihan vaan niinku rypälettä. Rypäle. Aha, okei. Marja? Siis silloin kun se on tuore, se on punaisen ja valkoisen juoman lähde. Ja punainen ja valkoinen juoma, niin no viinin lähdehän se sitten ehkä olisi, eikö niin? Ja sitten se olisi ehkä rypäle, mutta toisaalta punaisen viini marjo ja myös, voisiko se olla myös marja? Mä sanon kuitenkin, että rypäälle, koska mä oon viinin ystävä. Okei, okay, selvä. No niin, Taavi sieltä täräyttää. Mulla on sana tässä, mutta mulla ei ole vihjettä tähän, mutta mä keksin tämän vihjeen tästä niin kuin lennosta. Okei. Okay.
Tässä on sana. Joo. Sanan alussa on kova laukaus. Sanan lopussa on uuteen vuoteen liittyvä asia ja kokonaisuutena se on varsin kiusallista. Hyvä kysymys. Loistava. Aika vaikea. No alussa kova laukaus, niin sitten voisiko se olla niinku pam, pum, niin. Pam. Ja uuteen vuoteen liittyvä asia. Niin. Tina. No kyllä sä nyt hyvin tätä jäljittelet, että mietit nyt vähän vielä. Annan aikaa. Pam, Tina. Okei, se on se. Janne. Onko nyt mun vuoro vai? Joo, on. Okei, no kyllä oli tota Maria Kekkosmainen kysymys. Oli nimenomaan. Oli olis kyllä joo, että nyt jos Maria on muuttanut tyyliä, niin Taavi tuli ja pitää huolen tästä tasapainosta. Alussa on kova laukaus, niin kuin kova ääninen. Paukku, pamaus, pum, niin kuin näitä tällaisia. Niin. Ja lopussa on uuteen vuoteen liittyvä juttu, niin se liittyy ilotulite, tulitus, räjähdys, sit se liittyy toi Tina, niin kuin tulitina, mutta se ei voi olla yhdyssana, niin. Paukku, kuumi, mutta sitten kokonaisuutena varsin kiusallinen. Niin. Mulla tuli näistä räjähteistä ilmavaiva, mutta sehän on yhdyssana ja siinähän ei mitään niinku tuohon liittyy, mutta se voisi olla kokonaisuutena kiusallinen. Kiusallinen, aivan. Ja varsinkin radiossa, jos kuuluu läpi. No, sanois nyt jotain, kun tässä menee nyt tätä radioaikaa. Minä sanon, eduskunta. Joo. Mm-hmm. En tiedä. Näin, niin, joo, oli tosi vaikea. Tosi vaikea. Maria? No, nyt tulee ehkä vielä vaikeampi. Eikö, tämä on nyt oikeasti tosi helppo. Nyt ei ole mitään sanaleikkejä, vaan ihan vaan niin kuin, tiedätkö, vihjettä vihjeen perään. Ai, vihjettä vihjeen perään. Okei. Otanko hyvän asian, että onko semmoinen kuinka pitkä rimpsu? Ei ole pitkä rimpsu. Okay. Pilkku, sanonko pilkun paikat? Sano nekin vielä. Ja piste sitten milloin loppuu. No niin, sana on tässä. Okei. Ja vihje kuuluu näin. Puhalluksesta pitävä pilkku, raajoja suojaava pilkku, vedessä viihtyvä pilkku, puutarhan kaunistus. Tämä oli siis helpompi kuin taas. Minkäs mittapuun mukaan näitä nyt mittaillaan? Nämä on kyllä niin kuin... Oho, ja sen mukaan tietysti paljon tulee oikeita vastauksia. Niin, raajoja suojaava on... Mikä suoja siis? Vaatteet tai siis nahka? Niin kuin, tai sitten niin. Mikä suojaa raajoja? Vaistuu, että sä kolhin niitä, tiedätkö sillä tavalla? Niin. No, sitten vedessä viihtyvä. Mä lähden sitten puutarhan kaunistus, se on helppo. On kukka. Mm. Eihän kukka suojaa raajoja, mutta jos on vyöruusu, niin se voi olla raajoissa, niin. Mutta se ei sitä suojaa. No tota, puutarha kaunistaa, mikä kaunistaa, kukka kaunistaa ja sitten kedokukkaset, niin. Puusto, viherkasvu, ei puuta. Sitten vedessä viihtyy, kumisaapas, se suojaa alaraajoja. Pillifarkut. No pitäisikö nyt kuitenkin? Ei, kun raajoja, että se suojaa myös yläraajoja, ei pelkästään alaraajoja. Siis olisiko se joku sit vedessä viihtyvä sammakko? Mm. No, sammakkopuku. No, heitä jotain. Sammakko. Joo. Lohduttaako yhtään, että mäkään en tiennyt, vaikka mä näin sen? No kyllä se vähän lohduttaa, okay. Mutta mä sanon, että... No sä sanoit nyt jo. Niin, että mä suosittelen tuolle sitä ruutuisia, että Pulkkisen Jorma on kisailua, kun siinä on se kuvavihje. Taavi, moi. Moi. Mm. Joo. Aika pitkään meni tuolla Jannen kopissa. Joo, yllättäen katoa, mut vähän tuli hirveästi vaihtoehtoja. Mä oon kyllä ihan pihalla. Siis ne, puutarhan koristus, pitävä. Ja sitten oli vedessä viihtyvä ja kaikkea tällaisia. Mä mietin, niin kun, ei alkuun mulle ei tullut yhtään mitään mieleen. Mutta sitten kun mä mietin semmoista niin, että raajoja suojaava, niin mä ajattelin kanssa kaikkea niin kuin raajoja suojaava. Niin. Mä ajattelin tämmöistä niin, että olisiko se joku kuori, ihan niin kuin, että puutarhan kaunistus, komistus on kato semmoista kuorikatetta. Raajoja suojaava on esimerkiksi joku kuoritakka. Tämmönen, niin mutta sitten, että miten se liittyy veteen, miten se liittyy tuuleen. Tämä oli ihan niin kuin, että mä kaksi vihjettä kuuntelin ja mä olin ihan pihalla sit. No en sano mä, joku, mä, en se mä on keksi ihan sama nyt, jos on ihan pihalla. Oliko niin Janne tiennyt?
No, mutta mä luulin, että mäkään en tiennyt, vaikka mä näin sen. No mä sanon kuule se, edelleen se kuori, mä en edelleenkään tajua, tää on niin vaikea. Nyt vaan ihan sit tiedoksi sinne yleisöllekin, että täällähän sitä kukaan ei nyt sitten tiennyt. Todella. Noniin. Puhalluksesta pitävä, raajoja suojaava, vedessä viihtyvä puutarhan kaunistus. Mutta ei se haittaa, vaikka tietäisikö, koska tämä on todella vaikea. Et se ei ole niinku häpeä, jos nyt tätä... Ei, mutta täytyy kelata nyt vähän, ei tämä heti minkun tästä lähtee, kun vielä on puutarhan kaunistus. Kyllä on nyt vinkkejä niin paljon, että... Sun pitäisi nämä puutarhan jutut tietää. Joo, vanhana viherpeukalona. Niin. No... Me ei saada miettiä näin kauan. Ei saada, niin, tämä tuli vähän yllättäen. Supervieras. Joo. Ei, puhalluksesta pitävä, ei, toi on niin paha kyllä toi. No, sano joku. No puhalluksesta pitää vaikka... Vaikka tota... No. Ihana. Kerrankin Arttu Harkkikin on hiljaa. Joo. Huilu. No pitää huiluja, nokkahuiluja. Noni. Ilmapallo pitää puhalla. No aivan, just sitäkin tuli tarjottiin tässä. Mutta ei. Ilmapallo raukkaan siellä rutussa ja Janne puhaltaa. No saapas mä sanon, koska... Okei, aina hyvä sanoa jotain. Niin. No, eli tässä Arttu. Nyt sitten kivasti meni tämä kierros. Siis tämä on ihan huippu. Kukaan ei tiennyt yhteenkään kysymykseen vastausta. Ei tietysti tienneet, että ei ollut ollenkaan niin kuin nolo juttu, koska kukaan ei ole tiennyt toistensa kysymyksiin vastauksia. Ei mut mihinkään kysymykseen. Jos yksikään kuulija tietää, niin me laitetaan joku ekstra palkinto aivan kyllä vielä. Aivan joku super. Siis tämä on niin vaikea, että auts mun pinni muuten alkoi pistää. Ei oikeesti siis. Mikä pistää? No, mutta hei, ole hyvä Janne. No okei, no mun sana oli tässä. Mä kerron sen kohta, mutta nyt kaikki, jotka katsoo netti-tvstä, tätä näkee sen jo. Ja vihje kuuluu näin, että tämä on tuoreena punaisen ja valkoisen juoman lähde. Ja nyt mä vasta ehkä ymmärsin no mitä? Kysymyksen. Niin sähän tykkäät viinestä. Niin mä tykkään viinestä ja sit mä ajattelin jotenkin, että se olisi rypälle, mutta nythän mä vasta jo sieltä tuoreena, niin sen näytät olla siis rusiin. Niin ja tämäkin sano, mutta sit hän vaihtoi sen niinku rypäleen. Niin. Niin kun tuoreena tämä on. Niinpä. Rypäle. Niin. Kurppusena rusina. Niin. Tai tällaisena vanhana. Niin. No mutta ei kukaan tiennyt. No tavallaan olivat tiedon lähteillä, mutta ei tullut nyt just tätä sanaa. No niin ja Taavi. Ette tiennyt tuoreena. Ei tiedä. Ei. Pääs ei. Vähän vanheneen. Kyllä tämä tieto. No nyt tämä oli hyvä, mutta tämäkin oli vaikea. Mitäs tämä meni, että kova. Sanan alussa on kova laukaus, lopussa on uuteen vuoteen liittyvä asia ja kokonaisuudessa se on kiusallinen. Mitäs joku? Joo, kokonaisuudessa se on aika kiusallinen. Joo, päästiin sinne Tinaan. Joo. Joo. Mutta ja pam, Tina. Pam jotain, niin pum. Joo, Tina, hei hyvä, jos te olette Tinan sanonut. Ja pam tuli sieltä alkuun. Ja... Mutta no. Jannellahan on tämä koko ajan. Kutina. Ei kun se oli se, niin oli, Jannella oli semmoinen ihottuma. Mutta Jannella on edelleen koko ajan. Mikä on kova laukaus? Kuti. Eikö se ole kuullut koskaan? Kuti. Ei se kuti ole kova niin laukaus. Se on melkein kuteja. Se on vähän niin kuin huti. Niin, se on vähän kuin huti. Se on semmoinen tykin pamaus. Niin, se on vähän siis niin kuin sillä lailla kuin huti tai suti kuti sinne päin. Kuti tai juti. Ja Tina. Niin. Juti. Oli, hei. Jutina. Mutta Maria oli lähellä, kun hän niin kuin pam Tina tai joku, mutta se, semmoista näin ei vielä ole suomen kielessä. Mutta hyvä, että Tina oli kuitenkin haussa. Oli, Tina oli. Niin. Se oli vaikea, mutta nyt tulee siis tämä meidän huippukysymys. Siis mulla osu vaan yksi. Tätä mä odotan. No. Mä saan migreenin. Mäkin saan, hei, tässä ehkä näistä kysymyksistä. Annas tulla se nyt sitten. No siis puhalluksesta pitävä, raajoja suojaava, vedessä viihtyvä puutarhan kaunistus ja siis trumpetti. No kerro nyt nää, että no, miten siis no se pitää puhalluksesta, kun se on sellainen puhallinsoitin. Aivan, no ilmakallon niin. Myös pitää. Niin ja sit raajoja suojaava, kun on trumpettilahkeet ja trumpettihihat. Housut siis? Niin, ja siis trumpettihousuissa on trumpettilahkeet. Aivan. Ja sit on myös trumpettihihat, ja nehän suojaa raajoja. No hihat ja lahkeet. No mutta ei kun silloin ne on raajojen päällä. Niin mä ajattelin kanssa. Niin, suojaa on semmonen. Sano, että housu. Jos se miekalla vetää se trumpetti. Tappelu. Mites vedessä? Mikä vedessä viihtyvä? No trumpettikala. Viihtyy vedessä. Siis ihan täällä myypillinen järviemme asukki.
Trumpettikala. Trumpettikala keittoa tänään. Ja puutarhassa trumpettikukka. Siis... Kun tässä maailmassa on ideana niinku... Et siis me haetaan niinku puutarhan kaunistus, että haetaan kukkaa, mutta sitten jos se niinku... No, no niin eksakteja, eikä siis trumpetti ihan suojaa, että jos sä vaikka vedät miakalla, niin kyllä siitä menee läpi. Suojaahan se nyt niinku myös kylmyydeltä. Että lepattaa. No ei, kun tuulihan menee läpi, kato no, niin trumpetti. Siis tää oli niinku voi. Tää oli nyt parempi. Tää oli oikeesti vaikea. Rävimiesten tietämä isku. Turpa, tää oli nyt ihan huippu. Mutta saa vaan kysyä, minkälainen tämä trumpettikala on? Eikö sä tiedä? Sunhan pitäisi tietää vanhana kalastajana. Onko se sen muotoinen tavalla, että siellä on niinku trumpettisuuta? Miten päin se trumpetti on siinä kalassa? Se kala soittaa siellä vedessä trumpettia. En mä ole sellaista nähnyt, kun mä en sukella. Mutta voit sä piirtää sen? Ei, kun mä en tiedä, kun mä en sukella, mutta mä luulisin, että sillä on semmoinen nokka. Onko se siis tietoinen, että tämmöinen kala ei olemassa? Joo, on mä oon kuullut siitä paljonkin. Ja päivittäin te kotona puhutaan trumpettikaloista. Ettekö te nyt tiedä sitä, että trumpettikalahan on Suomen kansalliskala? Hei, se on isopykilinnun lempiruokaa. On. Hän pyki aina, kun syö trumpettikalaa. Delfiini Tampereella Särkänniemessä syö trumpettikalaa. Hei, onko tämä joku akvaariokala? Hei, on. Ai, ja olisit sanonut, että kun sä sanoit vesistöissä viihtyvä, niin. Vai mikä? Niin vedestä viihtyvä. Akvaariossa. Niin se olisi siis jo vähän pienentänyt sitä, kato tavallaan sitä kohdetta. Niin ei olisi tarvinnut lähteä niinku ihan maailman ääriin merille. Ihan, tää oli kans niinku... Outs! Ihana Marja. No mut kuka ei tiennyt onneksi kininkään, niin no, tää oli just hyvä. Ei kukaan tiennyt. Tasapeli. Ihan superhienoa. Hei. Mukavaa päivän jatkoa kaikille ja kiitos ja heippa. Moi.